Tule pian tule. Hyvä Kovu. Ai kun taitava pikkukoira. Tule Nemi pian tule. Tule vaan. Mitä on? Nemi, tule vaan. Hieno Kovu. Nemi, katso. Nemi. Hieno. Oh, hieno. Hieno Kovu. Nemi. Hieno. Tommoti. Nemi. Nemi tule. Annapa mulle. Piitti. Tupo. Nemi, tule pian tule. Hieno, hyvä. Hieno, katso. Hieno, hyvä. Tule. Hieno, hyvä. Hieno, tässä. Hieno. Hyvä. Hieno. Hieno. Hyvä Kovu. Hienosti. Tule vaan. Tule vaan. Hienosti Kovu. Loistava. Tule vaan. Saanko mä sut vielä yhden biisin? Mä vien sut kaiken. Nemi, tule vaan. Tule vaan. Hieno.